No niin, eli hyvää päivää mun katsojat. Nyt ois taas pikkusen pyöräilemisen aika. Ja tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille taas vähän tarinoita pyöräilemisestä ja siitä, että mitä mä oon viime aikoina tämän projektin suhteen tehnyt. Tää ei tuu luultavasti kestää tää video tuntia. Katsotaan miten kauan mä tuun tässä veivaamaan, mutta joka tapauksessa mä nyt grindaan tätä ysivaihetta, mikä tässä pyörässä tosiaan on. Ja tää on alkanut tuntumaan kyllä aika kevyeltä, mutta tosiaan mulla on nää mun reisilihakset silleen, että ne ei oikein kestä nykyään mitään. Tosiaan mä oon viime aikoina, kun on ollut tää talvi, on ollut hirveet lumikinokset, niin mä oon vaan kävellyt tommosia ylämäkiä ja sit on semmonen urheilukenttä, mitä mä oon käynyt kävelemässä ympäri vaan siellä, ja sit mä oon kävellyt portaita siellä vaan uudestaan. Mä oon kävellyt semmoista yhtä ylämäkeä, mitä mä paljon pyöräilin jossain vaiheessa. Et mulla oli joskus silleen tuossa syksyllä, että mä tällä pyörällä ajoin niinku yhtäkin päivän 22 kertaa se sama ylämäen ylös. Ja mä oon käynyt kävelemässä sitä samaa ylämäkeä sitten. Mä oon kävellyt sitä takaperin välillä. Ja mä oon huomannut, että tänne on tullut sen takia aika paljon lisää gainsia. Sitten sen lisäksi niin mitä muutama on siinä niinku tehnyt. Mä kävin juoksemassa yksi päivä siellä urheilukentällä, mutta mun keho ei vaan kestä sitä. Mä vaihdan tuon isomman CGR:n, koska mennään vaikka tuolla. Tää on nyt joku 14. Okei, nyt se on 15. Eli se on niinku keskimmäinen tuolla takaa ja sitten tuo iso tuossa edessä. Eli mä oon niinku reenannut nyt niinku ihan erilaisella tyylillä kuin mitä viime talvella. Viime talvella mä ajoin pyörä koko talven läpi. Mut nyt mä oon käynyt pyöräilemässä oikeesti niinku ulkona on tosi vähän. Et mä oon tällä sitten ajanut sisällä semmosia meditaatiosessioita, mutta silleen. Sit mä oon nostanut aika paljon painoa nyt. Ja sit tosiaan kävellyt. Ja sit muutaman päivän silleen käydän juossut, mutta sit mä oon kävelemisessä harjoitellut semmosia kaikenlaisia erilaisia tyylejä. Et kun on ollut kylmä, niin mä oon harjoitellut kaikenlaisia marssityylejä ja sitten mä oon tehnyt kanssa semmoista hiippailemista, että mä oon niinku mennyt silleen kyykyssä tai silleen niinku croutsaamalla silleen semmosia nopeen kierroksilla sitten. Tai siis, no ymmärrätte, että silleen nopeasti vaan kipittänyt silleen kyykyssä. Se on aika hauskaa, öisin tehdä sitä. Mutta aina pari päivää tehtiin. Ylipäätänsä mä oon harjoitellut tommosia kaikkia ninjaliikkeitä. Se on ihan hauskaa. Mut muuten niin sitä mitä nyt viime kerralla kävin just polkemassa mun toisella pyörällä, niin se lenki, niin mulle tuli siitä polvet niin helvetin kipeäksi, että mulla on yksinkertaisesti vaan polvinivelissä jotain vikaa. Viimeiset 2 vuotta, niin mä oon ajanut niin vitusti, että mulla on polviin vaan tullut jotain yksi semmoinen rasitus, niin kuin
nyt mä oon niinku tätä liikettä paljon vähemmän yrittänyt tehdä ja mä oon kävelles tehnyt niitä kaikkia semmosia treenejä sitten. Et sen mä oon huomannut, että kun mä oon kävellyt semmosella marssimistyylillä, niin siinä tulee tuohon reisilihakseen semmonen rasitus justiinsa. Mä oon kokeillut sen pikakävelytyyliä kanssa. Siinä taas tulee sinne niinku, missä se reisilihas niinku kiinnittyy, niin sinne tulee aika kova veto. Mä en oikein tykkää siitä. Kun mä tein sitä yksi päivä siellä kentällä semmos pikakävelytyyliä, niin mä tunsin siinä kohdassa semmoseen, että siellä niinku se lihas niinku, ei niinku kestä. Se oli niin kipeä sen jälkeen joku päivä tai kaksi, että mä en pystynyt oikein tekemään mitään muuta kuin istuun pöydän ääressä kirjoittaa, mikä oli toisaalta ihan hyvä, mut sit mä vaan niinku, mä vaan niinku totesin, että okei, ihan turha niinku tälleen kaahata. Ja tuolle kaahata, kun siinä menee vaan paikat ajalle sille. Sen mä huomasin viime kerralla, kun mä kävin pyöräilemässä vanhalla pyörällä, että se kulki tosi hyvin. Kulki tosi hyvin, kun mä oon harjoitellut tämmöstä niinku tämän tyyppistä pyöräilystä, tämmöstä grindaamista. Nyt on niin vituiset kinokset tuolla, että ei oo niinku, ja on ollut ihan hirveän huono niin kuin muutenkin niin kuin ajamiskeli niin tämän talven, että en mun sillä ihan hirveästi harmita. Mä oon nyt on kuluttanut mun aikaa enemmän sitä kirjoittamiseen ja muuta sellaista. No nyt tänään esimerkiksi mulla on just YouTube-video, että tuo renderöitymässä, niin mä oon tuohon mun YouTube-projektiin nyt laittanut ihan vitusti nyt enemmän panoksia, että nyt kun mulla on silleen fyysinen keho vitu hyvässä kunnossa, niin nyt mä voin tehdä kaikkea tämmöstä henkistä juttuista ihan täysillä. Katso miten sitten tulee lämpimmät kelit, et tiedäks mä tätä pyörää ulos ollenkaan, en tiedä. Nyt alkaa pikkuhiljaa tulee vähän lämmin. Tätä vaan voisi ajaa vähän kovempaa välillä. Eli tolleen mä oon harjoitellut viime aikoina. Mä oon kävellyt ylämäkiä. Siis silleen oikeesti, että joissakin niissä sessioissa niin mä oon saattanut tehdä sen 30 kertaa se saman mäen ylös. Ja mä oon huomannut aika paljon positiivisia tuloksia niin liittyen maalaamiseen, että mä oon jaksanut tehdä sitä niin pidempään. Sekin on aika rankkaa, kun mä maalaan, niin mä kävelen edes takas siinä. Mä katson sitä maalausta aina kauempaa ja silleen. En mä tiedä, onko joku 3 metriä. En mä tiedä, kuinka monta sataa. En mä tiedä kuinka 1000 kertaa jossain maalauksessakin se saattaa niinku tehdä, että siitä voi tulla oikeesti 10 kilometriä kävelemistä pelkästään maalaamisesta. Et sen takia se on oikeastaan se pääsyy, miksi mä tätä pyöräilyä on tehnyt niin vahvasti. Mutta jossain vaiheessa siihen tuli laitettua aikaa tuossa kesällä ja muuta niin ihan hitosti, mutta mä opin ylipäätänsä, kun mä luin tommosia kirjoja näistä kilpapyöräilijätyypeistä, niin en varmaan niinku sitä niinku lajaa enää jatkossa tutki ollenkaan. Just sen takia, koska mä en pysty itse niinku tekemään tätä semmoisella tasolla, että se ei tos mitään hyötyä mulle. Mutta nyt enää, mut sit
musta tuntuu siltä, että mä opin siitä ihan hirveästi siitä, että mitä on oikeasti harjoitteleminen. Jos ajattelee, että mitkä on ollut mun parhaimmat influenssit niin kuin viimeisen vuoden aikana tai edellisen vuoden aikana, niin sä olet just noi tyypit, mistä mä luin. Just noi maailman huiput niin kuin tässä lajissa. Ja sitten Dragon Force, salletisti. Niissä on vähän jotain sitä samaa semmoista niin kuin mentaliteettia siinä harjoittelemisessa. Se voisi mennä vähän kovempaa taas. Vielä vähän kovempaa. Mä olen sitten hiten hiton. Niin tossa mä yritin työntää vähän niinku täältä käsin. Tiedän, että mulla on täällä tällä hetkellä enemmän voimaa kuin koskaan. Mä oon niinku tehnyt silleen, että mä oon kävellyt sitä ylämäkeä, niin mä oon kävellyt sitä silleen, että mä oon tavallaan venyttänyt sitä pohjetta silleen, mä oon kävellyt takaperin alaspäin kanssa, niin pohjelihassa venyy silleen niinku periaatteessa silleen, miten se ei luonnollisesti, kun ihminen liikkuu, niin ikinä veny. Mä oon huomannut, että sillä on jotain vaikutusta. Vaikutusta ihan selvästi. Nyt rupeaa tuntua tuossa reisilihaksessa toi veto tai tommonen pistäminen. Se olisi oletusti just toi tommonen kiihdytys, mitä mä tein. Otetaan vähän hitaammin ja koitetaan vaihtaa tuonne. Koska tuntuu pieni polten nyt tällä hetkellä. Se toi niinku positiivinen, toi ei oo positiivinen, mitä tuo tuntuu. Joka tapauksessa. Tommosia harjoituksia mä nyt oon tehnyt käytännössä. Mä oon syönyt kans vähän erilaisella tavalla. Mä oon syönyt semmosia annoksia, missä on pelkästään jotain linssiä, riisiä, vihanneksia. Mä oon syönyt silleen tavalla kevyemmin, että ymmärrätte, että kun mä en pyöräily niin vitusti, niin mun ei tarvii syödä kilotolkulla pastaa ja perunaa ja kaikkea tommoset muuta. Et en mä tiedä, mä oon kokenut mun bodyweightissa mitä muutoksia, mutta mä oon kokenut silleen, että mun on vähän parempi olla. Tai mun on vähän parempi olla silleen ylipäätänsä, kun mä en oo niin rassannut mun kehoa niin yksipuolisesti, että mä oon joka päivä tehnyt jotain liikuntaa, että mä oon käynyt kävelemässä ja tehnyt semmosen just noita kävelytreenejä, tai sit mä oon ajanut tällä, tai sit mä oon nostanut painoja. Mä oon tehnyt joka päivä jotain kuitenkin, ainakin tunnin verran. Se on niinku meikällä silleen, että mä en mä niinku pysty oikeesti niinku elää ilman jotain semmoista niinku liikettä, mut mä oon aika paljon tehnyt myös semmosia kävelyitä, jotka on tässä ollut sit semmosia rennompia, että mä oon tavallaan yrittänyt kirjoittaa mun noita käsikirjoittaa noita mun videoita samalla, että mä oon niinku vaan kirjoittanut mun ajatuksia niinku sen viikkoon ja puhunut itsekseni, kun mä oon käynyt kävelemässä yöllä ja muuta. Et se on ollut aika positiivista kanssa. Just semmoista juttua, mitä ei pyöräilisi oikein välttämättä niin hyvin voi tehdä. Kyllä sitä voi tehdä, mutta ei voi välttämättä laittaa muistiin samalla tapaa. Joskus kesällä mietin sitä, että olisi kätevää, jos pyöräilisi olisi joku semmoinen ääninauhuri. Ja sit vois vaan niinku esim. Vaan painaa rekordia siinä vaiheessa, kun tulee joku hyvä ajatus tai joku hyvä tarina, idea tai joku hyvä stand-up vitsi.
Ja sit vois vaan nauhoittaa sen sille, Et siinä on yksi vinkki teille, jos te olette jotain stand-up-koomikkoja, niin ja pyöräilijöitä, niin te voitte hankkia joku ääninauhri ja sitten voitte nauhoittaa niitä teidän settejä, kun te menette jossain yössä sitten. Mutta joka tapauksessa niin se oli sitä kesäjuttua käytännössä. Mä ajoin tällä pyörällä ulkona viimeksi, joskus viime syksyllä, siis viimeksi siinä niin kuin syksyn lopussa. Sitten mä kävin typeränä miehenä, ihan tiedä, että vielä siinä vaiheessa, kun oli jo laitettu sepeliä kaduille, niin puhkesi takarengas siinä. Se oli jo muutenkin tosi kulunut. Tässä on nyt uusi rengas. Se oli muutenkin jo tosi kulunut. Mut joo, siis niinku esimerkiksi tässä vaiheessa niin mulla rupee täällä niinku polvinivelessä tuntuu semmoista niinku oikeesti semmoista kipua, joka niinku ei oikeesti tunnu kovin hyvältä. Mut silleen vähän samanlaista kuin mitä tulee kun mä oon käynyt juoksemassa ja kokeillut sitä. Et mulla ei vaan oo jotain joustoa siellä, mitä tavallisesti ihmisillä saattaa olla nyt sitten. Siellä on jotain nyt paskaksi. Mutta muuten niin se ei ole silleen häirinyt meikään, että niissä on tapahtunut jotain parantumista kanssa. Mut joo, yleensä kun mä oon ajanut tällä nyt, niin mä oon ajanut tälleen. Mä oon ajanut tätä ysivaihtavaa tälleen. Mä oon tehnyt tätä tunnin verran ja se on ollut siinä sitten. Tätä mun keho kestää, nää lihakset kestää ihan hyvin, mutta tommosia isompia resistansseja, niin sieltä rupeaa, niin tää lihas niin rupeaa repeämään sieltä. Vähän perseestä. Tosiaan nyt on silleen, että kun mulla on tämmönen tilanne, niin mä oon ajatellut, että mä laitan nyt niinku kaikki panokset nyt niinku kirjoittamiseen ja tähän YouTubettamiseen. Mä pidän tuota taideprojektia yllä. Mä luultavasti keskityn aika paljon niinku seuraava 3 kuukauden. Tai sanotaan, että sit kun tulee kevät, niin mä luultavasti keskityn aika paljon siihen, että mä otan paljon valokuvia. Ja tää on sellainen juttu, missä mä varmaankin pyöräilen sitten, että mä yritän saada niitä valokuvia mahdollisimman paljon sitten, mitä mulla on maalata sitten, kun tulee paremmat tai siis että mä voin maalata niitä sitten. Mutta muuten niin mä koen, että mä näen, että tässä YouTube-projektissa on joku semmonen niin kuin väylä meikälle, jota mun täytyy nyt tässä vaiheessa käyttää. Varsinkin kun toi ulkopuolisen todellisuuden tilanne on se, mikä se on, niin mä ajattelen, että nyt on niinku täydellinen mahis periaatteessa panostaa näihin juttuihin. Sitten mä oon huomannut semmosen jutun tosta ääreisverenkierrosta ihmisessä, että kun mä oon niin kuin just kiivennyt semmosia portaita semmosella urheilukentällä, niin mä oon huomannut sen, että pyöräilles niin se ääreisverenkierto, niin se ei tavallaan se liike, niin se veri ei välttämättä mene niin kuin sinne ääreisverenkiertoon silleen. Et se voi olla just talvella niinku vähän huono juttu. Et sit tossa kun oli niinku tosi kylmä, niin mä huomasin sen, että kun
mä tota, aina kun mä oon kirjoittanut, niin mä oon aina väliin tehnyt semmoista tämmöistä liikettä silleen. Niin tota, mä huomasin sen, että kun tekee sitä, niin ei kädet jäädy niin pahasti. Et sekin on yksi juttu, jonka mä oon tajunnut. Tommosessa pakkasessa selviytymisestä. Tosiaan tänäänkin kun mä tein tossa videoita, niin se oli semmonen niinku aika vitullinen projekti siinä mielessä, että mä muistan, mä maanantaina rupesin käsikirjoittamaan niitä videoita. Nyt on keskiviikko. Sitten eilisen koko yön mä kirjoitin ja sit tänään mä kuvasin koko yön niitä videoita. Ja kyllä siihen nyt kokonaisuudessa ainakin 16 tuntia taas meni. Et nyt mulla on ne videot silleen renderöitymässä. Tää on semmonen juttu, jota mä oon ajatellut, että Esimerkiksi yksi juttu, mitä mä huomasin tuosta, mä jossain vaiheessa tein semmoisen videon, missä mä asensin Ubuntun, niin mä kokeilin siinä just videoiden renderöimistä, niin eihän se toiminut. Tai silleen, että se oli niinku ainakin 5 kertaa hitaampi kuin tuolla mun Fedora Linuxilla. Se oli ihan perseestä. Se oli vähän sama kuin olisi verrannut just niinku tavallaan kävelyä niinku pyöräilemiseen. Sitten mä oon miettinyt siinä kävelyssä sitä, että kun ne tavallaan resistanssit, mitä siinä tuntuu, että se on hyvä, kun mä oon kävellyt siellä urheilukentällä, missä on ollut vitusti niinku lunta, niin siinä on aika paljon resistanssia siinä, kun kävelee siellä lumessa. Mut sit ei musta ikinä tuntunut siinä hommassa niin kuin samalta kuin niin pyöräilyssä. Sitten mä kokeilin sitä juoksemista, se muuten meni tosi hyvin. Mä löysin semmoisen aika hyvän tyylin, josta mä kelasin, että okei, tää sopii mulle. Mutta sitten seuraavana niin kuin päivänä oli kyllä polvet niin vitu kipeänä, että mä ajattelin, että tässä on kyllä jotain, mikä nyt ei oikein toimi. Mulla on ollut vähän vaikeet nyt sit tässä tilanteessa niin saada semmoista kunnon hikeä aina niin päällä liikkumisessa. Mä oon yrittänyt keksiä jotain sitten. Joka tapauksessa kaikenlaista tuli sitten opittua, mutta mä oon miettinyt sitä, että miten niinku no joo, esim. Kuntosaleilla kun on niitä laitteita, millä voi niinku reerata just niinku jalkoja, mikä on sit niinku missä voi nostaa silleen, meneekö silleen tälleen ylöspäin sitä, niin nehän ei sinänsä kehitä just cardiovascular healthia niinku ollenkaan. Siinä juoksemisessa mä koin sen, että okei, tää on ihan täydellinen oikeesti reeni tätä varten. Mut se on soletisti, kun mä sillä on soletisti aika paljon vaikutusta sillä pinnalla, millä juoksee, ja sitten kans sillä kengällä, että mikä se on, kuinka paljon siinä on sitä joustoa.
Nythän on siinä se ideaali keli tehdä tuota, koska, tai siis on ollut, koska on ollut tuota lunta, mikä silleen pehmentää aika paljon sitä askelta, mut toinen juttu, mitä mä oon huomannut tästä pyörästä, ihan silloin, kun mä kävin viimeisimpiä kertoa, että tuossa viime vuonna tällä, niin oli se, että tässä on kumman paljon sinänsä joustoa verrattuna siihen, että semmoinen toiseen, missä on semmoinen joustava se haarukka, niin tässä on silti mun mielestä enemmän joustoa, siis sinänsä kuin siinä, ja mä koen, että siellä on tässä vaikutusta siihen, että miten nyt polvet silleen niin kuin kipeytyy sillä, että kuinka paljon siinä sitten tavallaan joustamista. En mä tiedä. Sieltä musta tuntuu. Eli noin on semmosia muutoksia, joita mä nyt ollaan tehnyt tähän projektiin. Mä oon miettinyt just sitä, että vois ehkä miettiä jonkun semmosen kuntosalilaitteen hommaa. Miksi niitä nyt sanotaan? Mä en sit pysty nykyään enää nostaa oikein tai skuottaamaan oikein niin painolla mitään. Jännä miettiä, että sitä saattaa tehdä, tai sitten tuli varmaan tehty yhdessä kesässä enemmän pyöräilemistä kuin jotkut ihmiset tekee niitä koko elämässä. Niin semmoista sairasti voi olla pieni vaikutus kanssa. Muuten niin mä oon kokenut tässä liikunnassa vähän niin kuin silleen, että ei oikeastaan kannata hirveästi niin kuin kokeilla kaikkea uutta ja silleen, kun kaikissa liikunnassa on niin erilaiset niin rasitukset, niin sinänsä on vaan paras pysyä niin kuin niissä ratkaisuissa, joita on todennut silleen toimiviksi. Voisi mennä tuonne isommalle ja katsoa tuohon vaikka neljäs. Eikö viides. Se on jännä miten tällä isommalla pyörällä tässä edessä niin se veto tulee paljon tuonne taaemmas tuota reittä. Tosiaan, jossain vaiheessa mä kesällä kirjoitin semmoista tarinaa, mä luin paljon kirjoja pyöräilemisestä, joka käsitteli semmoista zombimaailman loppua ja semmoista tilannetta, missä pyörä on ainoa laite, millä voit kulkea, kun kaikki energia on loppu ja fossiiliset polttoaineet on loppu ja silleen. Sitten niitten
Sitten on syntynyt semmosia jotain pyöräilijäjengejä, missä sitten niillä on kaikki aseet ja muut, mitä millä ne sitten sotii niitä zombeja vastaan. Semmoista tarinaa mä kirjoitin aika paljon kesällä. Se oli aika vauhikas ja en mä saletiski ole syntynyt niinku ilman sitä kaikkea, mitä silloin tuli tehty. Että musta tuntuu, että se on semmoinen idea, kun mä tossa sanoin, että mä en välttämättä lue pyöräilemisestä enää mitään. Mutta en mä tiedä silleen, koska niistä aina saanoit ideoit, mutta siis musta tuntuu, että toi on semmoinen tarina, jota vois kehittää pidemmällekin sitten. Mut nyt tähän juttuun ei ole meikäläinen aina oikein intohimoa sinänsä, kun ei oikein tää ei oikein hauskaa, kun se on ollut. Niin voi olla, että sitä ei kannata kirjoittaa niinku pidemmälle. Se oli kyllä hyvä projekti sinänsä niin kuin lukea kaikista noista ihmisistä, siis siinä mielessä, että niin kuin mä sanoin, niin musta tuntuu siltä, että näissä mun omissa kiinnostuksen kohteissa, niin mä en ole ehkä löytänyt sellaisia ihmisiä, jotka on niin kuitenkin, tai jotka harjoittelisivat semmoisella mentaliteetilla kuin nämä, mitä mä itse teen, niin nämä ei ole semmoisia niin sanotusti lajeja, jotka on niinku niin straight forward. Siinä vaiheessa, kun mä lähdin niinku näitä mun nykyisiä endeavoreita kirjoittamista ja tätä juttua kehittää, niin mä huomasin sen, että nämä ihmiset, jotka on niin tosi hyviä näissä asioissa, niin on yleensä aika huonokuntoisia ja sellaisia, että niillä on niin perusasiat jotenkin aika pielessä. Ja mä ajattelin, että mä en halua olla tollainen tyyppi. Et mä mietin silleen, että jos niin se elämä on niin kokonaisuutena niin persettä, niin se ei ole niin hyvä juttu. Mä rupesin ensin miettimään silleen, että mitä jos olisi semmoinen kirjailija, joka on oikeasti hyvässä kunnossa, että olisiko sen kirjattu paljon niin energisoivempia ja silleen. Mä en niin usko silleen henkilökohtaisesti, että tämmöiset asiat niin sulkee toisiaan pois. Siinä kun mä rupesin kehittää tätä pyöräilysprojektia vähän pidemmälle, niin mä kuuntelin paljon semmoista taiteilijaa, joka nimi oli Andrew Pisler. Ja se oli semmoinen uusseelantilainen realistitaiteilija. Se on ehkä vähän sellainen tyyppi, jos mä pystyn sanoa, että se on niinku oikeasti harjoitellut vähän samalla mentaliteetilla kuin jotkut tommoset pro-urheilijat sitten. Se on aika hyvässä kunnossa ja se on selittänyt, miten se on harrastanut kehonrakennusta ja muuta aikaisemmin. Niin mietin siitä tyypistä just sitä, että tuossa olisi sellainen tyyppi, jolla on niinku tavallaan sen elämän perusjutut on niinku niinku kunnossa, että se on edesauttanut sitä ihan hitosti siinä, että tuu mahdolliseksi tuo kaikki, mitä sä oot tehnyt. Tuohon varmaan itse silleen niin tähtäisin niin tässä vaiheessa. Mut
Sit mä oon tässä miettinyt silleen, että on tavallaan hyvä, jos on semmoinen joku yksi obsessiivi, tai joku semmoinen yksi asia, josta on niinku superobsessiivi, että siihen laittaa niinku enemmän panoksia kuin kaikkeen muuhun. Mä oon vaan tajunnut se, että eniten gainsia tulee siinä asiassa, mihin laittaa eniten aikaa, ja sitten myös siihen, että missä sun mieli tavallaan on, ja sitä ei tavallaan välttämättä voi niin paljon valita. Mä oon silleen kokenut tässä vaiheessa mun elämässä sen, että oikeastaan kaikki mitä mä oon tehnyt, niin on ollut vähän semmoista kokonaisvaltaista semmoista projektia. Että oikeastaan ne asiat mitä mä oon tehnyt, niin ei ole silleen irtonaisia toisistaan, vaan kaikki on niinku johtanut johonkin toiseen juttuun ja kehittänyt jotain muuta. Nyt kokeilas vähän kovemmin kierroksilla. Okei, toi oli paine ja nyt näyttää toimiva. Ei tullut mitään outoja. Okei, viikko vetoja tuonne aika vielä. Muistan semmoisen skifi-kirjailija, jos nyt puhutaan tästä, miten tää on liittynyt mun muuhun elämään, niin muistan semmoisen skifi-kirjailijan kuin Dan Simmons, mikä puhui siinä yhdessä se kirjassa, mä en muista mikä se oli, mutta joku niistä kantossarjasta, niin se puhui siitä sen, että miten se on pitänyt sen fyysisestä kehosta tavallaan huolta siinä, kun se on kirjoittanut. Mun mielestä se oli aika tärkeä lisäys siihen niin kuin kirjaan sinänsä. Siis ei se kirjoittanut sitä suoraan, se kertoi sen jonkun hahmon kautta, mutta mä tajusin, että se puhuu siinä itsestään kuitenkin. Mä oon miettinyt myös sitä, että miten pyöräily voisi niin sijoittaa jonkin skifi-asetelmaan. Niin mä jossain vaiheessa kesällä kirjoitin hirveästi tarinoita, jotka tavallaan liittyy jotenkin tähän lajiin. Mut sit kaikissa niissä oli oikeastaan se määrittävä tekijä, että että oli jotain semmosia maailmoita, missä ei ollut niitä saasteita. Ja sitten oli tämmösiä vaihtoehtoisia tapoja niinku kulkea. Ja sitten mä visioin kaikenlaisia semmosia erilaisia kehoja, joilla esimerkiksi voisi viedä tän jutun niinku tavallaan seuraavalle niinku levelille. Et kun on noita kaikki noita exoskeletoneita, mitä jotkut armeijat on kehittänyt. Ja mä oon miettinyt sitä, että mitenköhän joku exoskeleton niinku vaikuttaisi niinku pyöräilemisessä, jos se saatais oikeesti toimimaan silleen, että se voimistais sun voimaa vaikka kolmikertaiseksi tai jotain. No siis tämän lihasvoiman kasvattamisella on vähän semmonen sama, tuntuu vähän samalta. Tuntuu vähän samalta, mutta joka tapauksessa
Tuossa voisi melkein kirjoittaa jonkun semmoisen tarinan ehkä. Se voisi ehkä sijoittaa kans siihen niinku... No siinä mun zombitarinassa oli silleen, että et kun ei ollut mitään energiaa ja muuta, mutta jos se olisi esimerkiksi silleen, että jossa niin kuin jostain syystä ne exoskeletonit kuitenkin toimii ja se käyttää semmosia siinä niin kuin, niillä liikkumisessa. Se voisi olla aika siistiä. Mutta nyt viime aikoina mä en ole kirjoittanut niin paljon tommosia tarinoita, jotka ovat olleet siistejä. Mä oon kirjoittanut enemmän semmosia niinku... Ja kun mä oon lukenut hirveästi uskonnoista viime aikoina, niin se, semmosia tarinoita, jotka on uskontoteemaisia sinänsä. Sitä, että kuinka paljon vaikutusta on oikeasti sillä, että miten sä liikut siihen, että mitä kaikkea tulee sillä kirjoitettua sitten. Okei, nyt mutta tuntuu pahalta. Joo, tämähän on... Tässä lajissa oli sinänsä ehkä mun mielestä siisteen se, että se on niinku tietyn tapaa sen niinku ihmisen ja sit sen vähän niinku tekniikan välinen sellainen joku symbioosi, mut sit mä oon miettinyt tässä hirveästi kaikenlaisia semmosia tavallaan vaihtoehtoisempia kulkuneuvoja, jotka toimisivat vähän niinku tällä samalla ideologialla. Nykyään kaikki niitä tommosia sähköjuttuja ja muita, mutta mä en oikein hae sellaista niinku takaa. Siinä oli yhdessä tarinassa, josta mä kerroin joku aikaa sitten, niin siinä oli sellainen... Siinä oli sellainen niin kuin joku, toimi taikavoimalla, ne pyöritti sitä pyörää niin kuin taikavoimalla. Jos esimerkiksi miettii tollaista niin kuin tarinaa, joka käsittelisi zombeja ja pyöräilemistä, maailman loppua ja resurssien loppumista ja sitä, että miten semmoinen joku valittu joukko silleen taistelee niitä zombeja vastaan siellä maailman lopussa, niin mä mietin sitä, että miten semmoinenkin tarina sinänsä niin kuin loppuisi. Mitä siinä tapahtuisi, joka aiheuttaisi sen, että se tarina niin kuin loppuu? Tavallaan kaikki tommoset, niin kuin mä en ole puhunut noista exoskeletoneista äsken, niin kaikki tommoset konfliktit on sellaisia, että nämä on niin kuin silleen loputtomia, että eihän niistä saa oikeasti mitään hyvää tarinaa kirjoitettua. Että ne vaan niinku jakautuu semmosiin osiin. Mut sit loppujen lopuksi ne ei niinku lopu ikinä. En tiedä voisko ton tarina, jossa oli
toi ajatus niin yhdistää se sitten taikavoima tarinaa, en osaa sanoa. Joka tapauksessa tämmöstä tää on ollut tää projekti viime aikoina. Tähän on mennyt silleen vähemmän aikaa nyt, mutta... Joka tapauksessa... Eli jos tiivistää, niin mä otan nyt sen, että oikein mun kehoa ei oikein niin kuin tykkää just juoksemisesta ollenkaan. Kyllä tässäkin kun tätä tekee vähän silleen, että yrittää saada sitä tempoa silleen aina väliin nostettua, niin kyllä tässäkin silleen tulee hiki. Jos tiputtais vähän, niin tuota vaihetta, mutta... Oho. Kokeis. Kyllähän se pyörii, mutta... Varmaan sieltä putos vai? Oli hyvä, kun joskus siellä kesällä tai loppukesästä, niin mä pystyin pyörittämään rodulla 18 tai 18 vaihto tuommoisella kierroksella, ehkä nopeammin, en mä tiedä, mutta joka tapauksessa mä oon kokenut silleen, että jos on jotain tämmöisiä ongelmia, niin liikunnassa just on aika hyvä, että jos etsii jonkun ylämäen ja sit vaikka kävelee sitä edes takas 30 kertaa. Ja sit jos kävelee jotain semmoista kenttää ympäri kanssa joku 30 kertaa, niin se on aika hyvä. Se on aika hyvä, mun on tietysti vaikea sanoa, miten ihmiset, joilla on tavallaan normaali lihaskunta, niin pystyisikö edes tekemään sellaista, en tiedä, mutta... Mä kokeilin kanssa juosta sitä ylämäkeä, mä juoksin sen joku 5 kertaa vissiin ylös. Se oli kyllä yllättävän rankkaa. Mä oon huomannut sen, että sillä reitillä niin kaikki juoksijat menee sitä aina sitä helppoa reittiä sille alamäkeen. On siellä muutamia, jotka menee sitä ylämäkeen, mutta harvemmin. Harvemmin kuitenkin.
Jokohan nyt on mennyt aikaa, en tiedä. Mutta nyt oikeesti, nyt alkaa tulla niinku hiki. On taas se strategia, että pitää tiputtaa vähän pienemmälle vaihtelee. Nyt pyörällä sille. Jos laittais kädet vähän tähän, niin katsottu. Joo, tolleen saa hien päälle. Oli hyvä, kun keskellä kesääkin tuli ajettu silleen ihan täysin. Ja oli aina niin kuin olisi ollut saunassa. Eli. Tämmöisiä ymmärryksiä. Tästä valmista. Mä oon kokenut silleen, että mä oon miettinyt sitä, että niin tavallaan iso tän eturapaspyörän pitäisi olla, että vaikuttaa niin kuin aika paljon siihen maastopyörässä, se on pieni siinä, niin huomannut sen, että mitä pienempi se on se eturata, niin sitä enemmän tulee tänne kärkeen. Tässä on tämmönen medium size toi. Pieni pyörä tossa edessä. Ja nyt rupeaa oikeesti tulee hiki. Tää on hyvä merkki. Joo, viimeinen video, jota mä teen tästä, tai se ensimmäinen video, minkä mä teen tästä pyöräilemisestä, niin, tai tällä harjoitusvastuksella pyöräilemisestä, niin se oli sellainen, missä mä kerroin tästä lajista vähän tarkemmin, että jos teet oikeesti kiinnostaa tää, niin siinä on paljon enemmän kaikenlaisia semmosia tipsejä tähän asiaan, mutta tää on enemmän vaan tämmönen päivitys. Mä luultavasti teen tämmösiä videoita niinku lisääkin, jotta ihan vaan niinku itteni takia käytännössä, että kuitenkin kannustaa mua tekemään tätä tässä vähän niinku vakavammin tai niinku totisemmin. Joo, nyt mä oon lukenut semmosen, mulla on semmonen yksi pyöräilemisestä semmonen kirja nyt, mitä mä oon lukenut, se on kirjoittanut semmonen Charly Wegelius tai joku semmonen. Ja sen homma siinä lajissa tai niissä tiimeissä on ollut sellainen, jonka
tarkoituksena on niin kuin säästää sen vähän niin kuin sen sprinterin sitä voimaa. Vähän niin kuin semmoinen muurimurtaja tai semmoinen tuulenmurtaja. Et sit sillä sprinterillä on mahdollisimman paljon strenttiä jäljellä, kun se on semmoinen sinänsä semmoinen yksilöjoukkojen laji. Mut joo, siitä, ylipäätänsä siitä maailmasta, kun se on vähän niin kuin oma maailma se koko juttu, niin siitä tulee semmoinen fiilis, että jos ei ihan niinku niillä ihmisillä ei monesti ole elämässä yhtään mitään muuta, niin jos siitä putoo, niin se on aika rankka. Eihän tää laji nyt sinänsä on niin kovin älyllistä, mutta en mä tiedä, onks mikään urheilu ylipäätänsä. Mut siitähän oli, mä muistan jostain kuulleni tämmösiä, niin se oli joku self-help-kirja, missä puhuttiin siitä, miten liikunta just niinku parantaa just aivosolujen tavalla toimintaa ja miten liikunta parantaa niinku synapsien kasvamista ja muuta. Ja siinä puhuttiin tämmöisestä niinku no ylipäätänsä niinku liikunnasta, varmaan niinku kardiovaskulaista tyyppisestä. Mutta mä oon kyllä huomannut, että se on kohta. Mä en tiedä, että kun ihmiskunta on silleen kehittynyt, ihminenhän ei ole kehittynyt pyöräilemään, mutta ihminen on kuitenkin juossut varmaan aika paljon ja kävellyt ja kaikkea muuta. Niin. Olisi mielenkiintoista tietää, että miksi sitten ihmisen niin kuin omat kyvyt liikkua ei ole kehittynyt siitä pidemmälle, kun ne on. Ihminen on vähän enemmän semmoinen aivotoimintaan perustuva, se on aina niillä se aivoilla se voittanut sitten kaikki haasteet. Jossain vaiheessa mä tein sellaista, kun mä harjoittelin, että mä kuuntelin jotain rap-artisteja, niin mä yritin tehdä niitä räppäämisiä siinä mukana, että mä huomasin sen, että happi loppuu aina tosi helposti.
nyt kun mä yksi kerta kävin tuolla tuon vanha pyörällä just niin ajamassa vähän samaa tyyliä kuin mitä mä ajoin ennen tai kävin, niin mä huomasin vaan sen, että rupes tulee se sama fiilis just niinku, jossa saattaa kyllä johtua siitä kylmästäkin, mutta semmonen niinku, mikä liittyy siihen hopenoppoon lähinnä. Et mulla on ylipäätänsä tullut pyöräilemisestä ulkona varsinkin päivissä semmonen fiilis, että kun on niin paljon saasteita autoista, niin ei välttämättä ole nyt terveellistä. Eli maastopyöräily on sitten erikseen, mutta se ei mua silleen kiinnosta yhtään. Siis tämähän on ihan vitu yksitoikkaista hommaa siis käytännössä. Et jos on jotain semmosia muita asioita, joissa tarvitsee aika paljon semmoista henkistä kanttia, niin kuin esimerkiksi just vaikka taiteen tekeminen tai joku semmoinen juttu, missä pitää grindata helvetisti. Yrittää uudestaan helvetisti, sama juttu musiikki, niin olisi hyvä laji varmaan semmosia juttuja ajatella, kun tässä on pakko saada itselle siis mentaliteettiä, että niinku, et jaksaa jatkaa sitä. Lisäksi mä oon kokenut sen, että tää on ihan hyvä laji niin keskittymiskyvyn kannalta. Nyt alkaa oikeesti tuntuu pikkusen hyvä siitä, että alkaa hiittää näitä. Joo, jos pitää, mä voisin selittää pikkusen tästä prosessista vielä, mitä niin kuin nyt on tehnyt. Nyt varmaan mun videotkin on renderöity, mutta jos mä selitän vähän tästä prosessista ylipäätänsä, niin mä oon tehnyt mun videoita nyt lähinnä silleen, että mä oon aloittanut silleen kirjoittamalla ja sitten mulla on aika hyvin selvillä semmoset niinku päälauseet, mitä siellä on niinku just, että niitä vois sanoa bullet pointeiksi, mutta ylipäätänsä ne pointit, missä on entistä painoarvoa. Mä oon miettinyt, että niissä kun ne sanoo, niin pitäisi olla semmoinen pieni tauko siinä niin kuin välissä. Ainakin jatkaa siihen seuraavaan juttuun. Ja siitä mä oon niinku, jos miettii tätä koko prosessia, niin sit mä oon niinku titlennyt ne videot niin kuin siinä vaiheessa, kun mä oon käsikirjoittanut niitä. Mä oon tehnyt semmoista listaa,
vähän niin kuin mun vihon, niin kuin, vihon niin kuin viimeisillä sivuilla, missä mä oon tiplennyt ne. Sitten mä oon yrittänyt luoda semmosia hashtagi, niin kuin, tavallaan semmosia vähän niin kuin nippuja, että mun pitäisi tehdä niitä lisää, mutta semmosia, että niissä on vaan niin kuin hashtageja niin kuin käytännössä, että ne videot löytää helpommin. Mä en tiedä, että onko sillä oikeasti mitään vaikutusta. Musta tuntuu, että suuri osa niinku katsojista tulee niinku subscribereiden kautta. Mut sinänsä. Ja mä uskon, että sillä titlellä ja sillä descriptionilla on paljon enemmän niinku tavallaan vaikutusta. Mut sit kun ne joutuu kirjoittamaan jokaiselle videolle erikseen, niin se on vähän työlästä. Niin sit sen jälkeen mä oon yleensä niinku renderöinyt ne videot ja sit ne on mulla ne siinä vaiheessa ne on mulla titlettynä. Ja sit sen jälkeen kun mä oon upannut ne YouTubeen, niin sit mun on tehnyt ne thumbnailit niihin ja silleen, että mä yleensä yritän tehdä sen kerran viikossa yhdessä päivässä kaikki ne niinku videot silleen. Et sit mä voisin koko loppuviikon tehdä niinku ylipäätänsä kehittää niitä sitten. Mä oon yrittänyt tehdä mun videoita lähinnä silleen, että mun ei tarvi hirveästi editoida sieltä pois. Mä teen sitä niin kauas, että jossakin on silleen, että mä oon ottanut varmaan kymmeniä niitä ottoja. Ennen kuin mä oon sit saanut sen onnistuneen. Niin tää prosessihan on vähän samanlainen kuin mä muistan, kun mä tuossa syksyllä ja kesällä ja muutenkin niin tein semmosia kiihdyttämisharjoituksia täällä pyörällä. Mä niin tein niitä vaan uudestaan ja uudestaan. Ja mä huomasin välillä, että se oli mielenkiintoista, että miten joku viides tai kuudes yritys niin oli paras. Vaikka siinä vaiheessa luulisi, että toi on niin lihaksista aika niin lopussa, mutta se oli silti aina paras se. Tai saattoi olla, että eka yritys oli paras tai jotain muuta, mutta joka tapauksessa, että se ei ole niin sanottua välttämättä, että tästä on vaikea ennustaa, että milloin jossain asiassa mitä yrittää, niin tulee se paras yritys. Sitä ei ole silleen tietää. Ja sitten samalla opin niin kuin tästä lajista sen, että miten pääsee semmoisen harjoittelun mentaliteettiin, niin se ei välitä ollenkaan siitä niinku sen yrityksen niinku tavallaan niinku merkityksestä niinku itsessään, vaan että se tajuu sen niinku osana semmoista kokonaisuutta. Kyllä tästä on hirveästi tullut semmoisia positiivisia tavallaan tämmöisiä henkisiä juttuja niin kuin opittua. Mä uskon, että semmoisille ihmisille, jotka tämmöistä ei ole tehnyt, niin ei vaan ole tollaista ymmärrystä. Mut en tiedä, mikä olisi seuraava. Urheilulajit on hirveän hyviä, kun niiden harjoittelemme on suora viivasta. Niin jos verrataan nyt noita pyöräilyä ja tuota kirjoittamista, niin tämä on nyt kaksi ihan erilaista maailmaa käytännössä. Tämä on ihan hito suoraviivasta tässä kehittyminen. Mutta siinä, niin se on niinku yksi vitu mysteeri ylipäätänsä, että miksi jostakin kirjailijasta tulee hyvin ja miksi jostakin ei. Mutta kyllä sekin niin tavallaan siihen harjoittelemiseen liittyy tuossa vahvasti. Se, mitä mä nyt haen takaa, niin on vähän niin kuin se, että miten nämä kaikki asiat voi silleen kuitenkin kehittää toisiaan. Nyt mulla on täällä purkissa vaan vettä ja sitruunamehua. Ja
juo noin lisäravinteet varmaan vasta tuon jälkeen sitten. Niinhän se ylipäätänsä pitäisi tehdä, mutta noista lisäravinteista sun pitää sanoa se, että kannattaa syödä ehkä hiilareita ennen kuin juo niitä lisäravinteita, kun muuten ne lisäravinteet saattaa kuluttaa se keho niin kuin energiaksi, niin se ei nyt hyvä. Tosiaan muuten mä en ole niinku mun ruokavalinta oikein muuttanut mitään, mä oon vaan niinku jatkanut se sama. Tämmösen puhtaan vegaan linjaa. Mitään hajua, että kuinka paljon nyt on kulunut aikaa, mutta ei ole nyt paljon väliä. Tehän nyt tätä niin kaavaa, että mun keho sanoo oikeasti, että nyt pitää lopettaa. Että, kun eilen esimerkiksi oli sellainen päivä, että mä kävelin vaan silleen rauhallisesti ja oli aika pituiset jäät. Ja ei pystynyt menemään kiipeämmästä ylämäkeä. Niin Tänään pitäisi haastaa vähän itsensä enemmän. No painoin mä nostin eilen. Niin siitä voisi ehkä sanoa sen, että mä oon yrittänyt vähän silleen vuorotella niitä päiviä, kun mä oon tajunnut sen, että et lihaskasvun kannalta ei välttämättä ole niin hyvä, jos purnaa niitä kaloreita ihan hitosti. Tässä nyt varmaan ainakin palaa kaloreita. Nyt on varmaan palannut 700 aika varmaa. Sieltä tuntuu. Ei enää oikein mitään pankissa jäljellä. Joo, siis tämmöstä tahtia mä voisin oikeasti varmaan jatkaa koko päivän. Mulla ei ole suunnitelmissa tänään ajaa tätä koko päivä. Voisi ehkä tehdä muuten jossain vaiheessa niin pienemmällä YouTube-laadulla semmoisen haasteen, että ajan harjoitusvastuksella 6 tuntia putkeen tai 7 tuntia putkeen tai jotain tämmöistä vauhtia. Niin kyllä mä saletisesti sen pystyisin tekemään, ei siinä mitään, mutta se voisi olla mielenkiintoinen haaste. Semmoinen endurance-treeni. Pitäisi varmaan laittaa jotain. Pitäisi keittää jotain pastaa tuon viereen tai jotain. Voisi tehdä semmoisen päivän joskus. Semmoisen videon. Mikä olisi hyvä aika? Olisiko se 3 tuntia tai 4 tuntia tai 5 tuntia? No jos aloitetaan siitä 3 tunnista. 2 tuntia ei oikeasti mikään haaste, mutta 3 tuntia, niin se voi olla jo. Se voi olla sellainen. Joo, nyt musta alkaa tuntua sieltä, että mä lopetan tämän videon tekemisen nyt tähän, että mä pääsen jatkaa mun videoprojektia. Silleen, mutta kiitos, että katselitte ja mä tein jossain vaiheessa semmoisen, että mä tein 3 tuntia ja sitten mä selitän kaikkea sinne samalla.